27. U hotelu. Dolazak. Hotellissa. Saapuminen. Imate li slobodnu sobu? Onko teillä vielä vapaita huoneita? Rezervirala sam sobu. Olen varannut huoneen. Moje ime je Miller. Minun nimeni on Müller. Trebam jednokrevetnu sobu. Haluaisin yhden hengen huoneen. Trebam dvokrevetnu sobu. Haluaisin kahden hengen huoneen. Koliko košta soba za jednu noć? Mitä maksaa huone per yö? Htjela bih sobu s kupaonicom. Haluaisin huoneen kylpyhuoneella. Htjela bih sobu s tušem. Haluaisin huoneen suihkulla. Mogu li vidjeti sobu? Saanko nähdä huoneen? Ima li ovdje garaža? Onko täällä autotallia? Ima li ovdje sef? Onko täällä kassakaappia? Ima li ovdje faks? Onko täällä faksia? Dobro, uzet ću sobu. Hyvä, otan huoneen. Ovdje su ključevi. Tässä on avaimet. Ovdje je moja prtljaga. Tässä on matkatavarani. U koliko sati je doručak? Monelta on aamiainen. U koliko sati je ručak? Monelta on päivällinen. U koliko sati je večera? Monelta on illallinen.